Moi, tervetuloa tänne meille Puotikadulle. Tulin tänne ensin keikkailemaan vuonna 2018 ja sen jälkeen jäin vakituiseksi. Sitä ennen olin ehtinyt kouluttautua nuoriso- ja vapaa-ajanohjaajaksi, työskennellä 7 vuotta toisessa kehitysvammayksikössä ja jatkokouluttautua lähihoitajaksi. Kehitysvamman puolelle päädyin aikanaan vähän vahingossa ja se vei mukanaan. Mä rakastan tässä työssä sitä, että pääsen yhdessä asukkaiden kanssa edistämään heidän omia tavoitteita. Tavoitteita voi olla esimerkiksi asukkaan motivointi osaksi päivätoimintaa oman huoneeseen jäämisen sijaan. Mun työ sisältää asukkaiden perushoitoa, arkisissa toimissa mukana olemista ja asukkaiden asioiden hoitoa. Lisäksi tiiminvetäjänä vastaan kotimme ruokatilauksista, päivittäisrekrytoinnista ja monien juoksevien asioiden hoidosta. Olen myös kotimme somevastaava. Haluan olla kaikille asukkaille yhtäläisesti tukena, joten haastavinta on tulkita ja avustaa vaikeasti vammaisten tarpeita. Mulle parasta tässä työssä on asukkaiden onnistumiset, työyhteisön yhteispeli, omaisten tyytyväisyys ja pienet arjen tilanteet, joissa asukkaistamme huomaa tyytyväisyyden ja onnellisuuden. Haluan tulevaisuudessa kouluttautua sairaanhoitajaksi. Esperi järjestää jatkuvasti koulutuksia ja nyt keväällä pääsin aloittamaan neuropsykiatrisen valmentajakoulutuksen. Jos mietit hoitoalaa, suosittelen menemään rohkeasti kohti tuntematonta ja jännittävää. Olen kuullut useasti esimerkiksi opiskelijoilta, että kehitysvamma-ala kiinnosti koulun aikana vähiten ja jännitti kovasti, mutta lopulta osoittautuikin omaksi alaksi.